Ja nyt ne vasta on muuten ruvennut sahaamahan oikein tosissansa sitten. Niin. Nyt on menossa katastrofi parasta aikaa. Missä pulas me ollaan ilman maaseutua oikeesti. Me ollaan pulas ilman Suomen maaseutua. Lindforsin Aarno, se on kovettu jyväjämmari. Se kertoo aika paljon faktaa ja pisti meidät ajattelemaan. Pisti aika monet ajattelemaan. Mutta sen lisäksi se sanoi, että meidän pitäisi mennä Lapualle. Liikahtaa Lapualle haastattelemaan sellaista isäntää kuin Peltolan Heikki Pohjolan isäntä kyseessä. Koska se on sellainen, joka on pistänyt kampoihin. Me lähdetään Lapualle ja me selvitellään, mitä viestiä Peltolan Heikillä on Suomen kansalle. Aluksi oli Huokka ja Jussi ja pohjoista lakeutta julmetusti. Mut kuka hullu tätä maata viljelee? No tervetuloa Suomeen. Täällä asuu katajainen kansa, joka ylivoiman eessä ei jätä kotiansa. Ja kun jossakin Suomi mainitaan, niin me torilla tavataan. No niin, terve. Ja me huudetaan. Terve. No niin, Peltola Heikki. No niin, Hirvelä. Vanha isäntä. Kyllä. Ja kiitos kun saatiin tulla. Joo, tervetuloa vaan tänne ja valitettavasti nyt justiin tarjottavaa muuta kuin komia maisemat. Maisemat on hyvä. Pohjanmaan lakeuksilla on aina komia. Joo, peltohan on komia. Silmän ruokaa on tarjolla. Joo, elikkä meillä on tehty sukupolvenvaihdos jo 14, elikkä mä oon nyt niin sanotusti maaton mies, mutta silti mä työoikeutta jo vietän. Aivan. Töitä saa tehdä. Töitä saa vielä tehdä. Että monenko polvessa tässä nyt sitten vasta ollahan, eihän tässä nyt ole kuin 1, 2, 3, mä oon 4, pojat 5. Näkyy saa vanha kivinavetta, niin sieltä on löytynyt sellainen lukema kuin 1760. Siinä on huono katto, että meidän pitää varmaan ensi kesänä sitä vähän parannella. Mutta ei sitä oikein hajottaa, kun minä olen ollut sitä mieltä, että sitä ei hajoteta, mutta... Ei millään. Jos se vanhinta ei saa ikinä hajottaa, siihen se perustuisi koko homma. Kyllä. Mä tykkäsin siitä, kun mä katsoin, nythän on ruvettu puhumaan eduskunnassakin jonkin verran tässä maatalousasiasta. Niin. Ja mä tykkäsin sitä, näillä kristillisdemokraateilla oli tällainen sana, että ne sanoi, että maanviljelys ei ole elinkeino, vaan elinehto. Se on kyllä hyvin sanottu. Se on hyvin sanottu. Se on juurikin näin. Se on just näin. Niin sitä mä vaan ihmettelin, että minkä takia porukka, miksi ne sahaa omaa oksaansa, millä ne istuu? Niin. Siis suomalaiset, Kyllä. siis Suomen hallinto. Ja nyt ne vasta on muuten ruvennut sahaamahan oikein tosissansa sitten. Niin. Nyt on menossa katastrofi parasta aikaa. Mitä on tapahtunut? Kyllä. No katos, nythän on lopettajia. Esimerkiksi tuolla Atrian teurastamolla Kauhajoella, niin siellähän on ollut mahdoton ruuhka koko syksyn, kun lypsykarjoja jätetään teuraaksi. Ja navettia tyhjäksi. Yksi syy on se, että katos, maidon hinta ei ole noussut niin paljon kuin sen pitäisi nousta. Lihahinta ei ole noussut, kato, kulut on ponkaissut pilviin. Polttoainehinta 2-3-kertaistunut, lannoitteen hinnat. Niin kun katsotaan tukipolitiikkaa, mä oon sanonut tämän asian monta kertaa, niin sehän pitää se tuki nousta johonkin 1200, 1500 euroa hehtaaria, jotta, jos suhteutetaan siihen apulantahan. Niin, se pitäisi olla sitoutettuna niihin kuluihin. Niin, sitoutettuna niihin kuluihin. Joo. Ja sitten voi hyvänen aika, tämän on kyllä pakko sanoa, tämä 100 miljoonaa, voi herran piaksu. Voi. Ajatelkaa nyt 100 miljoonaa. Sehän on mururahaa, ei mitään merkitystä, kun sä jakaat sen 45 000 tilalle. Eihän siitä nyt tuu, kun kahvilla saat käydä, siinähän se on. Tarve on 1,5 miljardia. Ja nämä puhuu 100 miljoonasta. Niin kyllä se on nyt paree, jotta ne saa varmaan tehty äkkiä päätöksen. Antaa sinne Ukrainahan sen 100 miljoonaa ja sanoo, että se on viljelijöiden lahja Ukrainalle. Sen päätöksen ne varmaan pystyy tehdä parissa päivässä. Antaa ne sinne. Ei silloin ole mitään merkitystä enää. Nyt on niin paha tämä tilanne, että ei tuollaisilla rahoilla ratkaista tätä. Eihän nyt toki. Jarahan hakkaa aivan älyttömiä tuloksia parasta aikaa. Aivan käsittämättömiä. Lannoitekauppia. Niin. Tää kaivos. Joo. Onko se norjalainen vai? Se on norjalainen. Siilijärven. Nehän pitäisi viedä vieläkin valtakunnan oikeuteen se porukka, joka myi sen Siilijärven tehtahan norjalaisille. Sehän oli valtion omistuksessa oleva firma ja en muista sitten enää, että saiko ne siitä jonkun 300 miljoonaa euroa, kun ne myi sen. Ja joku sanoo, että laskennallinen arvo sille Siilijärven tehtaalle on 70 miljardia. 70 miljardia? Niin. Ja ne myy sen 300 miljoonaa eurolla? Joo, mä oon joskus kuullut tuosta. Joo. Mikä juttu tuo on? No siinä oli sisäpiirikauppoja todennäköisesti, joilla oli osakkeja sinne Kemiralle ja sehän nousi se oston jälkeen, se osakkeen hinta, en mä tiedä. Mahtoo olla joku sellainen, vaikea sanoa. Niin. Eli periaatteessa jos se olisi ollut suomalaisessa hallunnassa vielä se Kemira, niin silloin ne olisi voinut nyt kun se olisi hintoja. Kyllä, kato, kun sehän ei perustu nyt mihinkään tämänhetkinen lannoitteen hintahan ei perustu mihinkään tuotantokustannuksiin. Mihin se perustuu? Sehän perustuu siihen, kun ei ole kilpailua.
Oikeesti. Onhan nyt toki. Ne nostaa vaan sitä hintaa. Nostaa vaan. Ton sodan seurauksena loppu Venäjältä tuleminen tavara, niin sitten niillä ei ollut varsinaista kilpailijaa. Varsinaista kilpailijaa ei ole oikein. Okei. Se on yksinkertaista sekin. Sä oot erikoistunut tässä hommassa, koska mekin luettiin, mitä Ylellä on niitä artikkeleja, mitä on kirjoittu näistä asioista, mitä sä oot vienyt sinne korkeimpaan hovioikeuteen asti, hallinto-oikeuteen asti. Niin. Ja siis se on tosi mielenkiintoinen, koska tää on just se, että aina syytä, että no saakeli, kun se EU rajoittaa meitä niin paljon. Niin. Mutta sä oot löytänyt niitä paikkoja sieltä, millä sä oot pystynyt osoittamaan sen, että se itse asiassa välillä siellä EU:ssa jopa, vaikka sielläkin saattaa olla ties minkälaisia outoja säädöksiä, mutta välillä ne säädökset on jopa löysempiä. Ja sitten Suomessa virkamiehet päättää tulkita niitä vielä tarkemmin. Niin, älytön. Kun vielä miettii, että okei, me maksetaan EU-suuntaan paljon rahaa, Niin. mutta sitten kun sieltä tulisi näitä maataloustukia meidän suuntaan, niin luulisit, että suomalainen virkamies sanoi, että suomalainen maanviljelijä, nyt sait vähän liikaa, ei se ole mikään. Niin, sieltä tuli nyt sitä rahaa. Kyllä. Ja mä sanon sinne korkeimman hallinto-oikeuden, kun mä tein, sinnehän piti tehdä helvetisti paperia, ja valot paloo myöhään illalla 2 aikana yöllä, kun sä teet niitä kaikkia, kun muutakin pitää tehdä, ei pelkkiä paperia. Niin mä sanon siinä ja sanon edelleen, että tuntuu aivan siltä, jotta vaikka se tulisi kuinka jumalattoman kalliiksi sillä hallinnolle hyvänsä, mutta jos se saadaan se eurokin siltä viljeltä niin kuin vedetty, niin se on voitto aina silloin. Joo. Vaikka se maksaisi hallinnolle 1 000 euroa, mutta kun saadaan sieltä euro, jotenkin se tuntuu siltä. Minusta kaikista älyttömintä on se, että suomalaisen maanviljelijän pitäisi olla samaan aikaan lakimies. Niin, kyllä. Ja tiedätkö mikä on vielä merkillistä? No. Suomessa on sellainen tilanne, että sä et edes löydä lakimiehistä sellaista, joka pärjääisi tässä. Se on, että sä löydä sellaista asianajaa. Ne nostaa kädet pystyyn. Tämä on niin irti, tästä oikeusjärjestelmästä. Niin kuin mä oon sanonut monta kertaa, kun sä tiedät Suomen rikoslain. Eli niin kauan on syytöön, kunnes on todettu, että sä oot syyllinen. Mutta se on viljelijä justiin toisinpäin. Kato, kun ne sanoo hienosti, että lähtökohtaisesti. Niin se on lähtökohtaisesti, se on aina rikollinen. Aivan. Sitten pitää todistaa itsensä syyttömäksi. Ja sitten se, kun ne puhuu, että pitää ottaa markkinoilta se raha. Soitin kilpailuvirastoon, kato, kun nuo MTK-miehet sanoo, että niitä rajoitetaan, niin että ne ei uskalla puhua niin kuin tästä, että mitä meidän pitäisi niin kuin saada viljasta ja lihasta ja muista, että se on heti kilpailulainsäädännön vastaasta ja jo tuloa 120 miljoonan euron sakot. Niin mä kysyin sitä tuolta kilpailuvirastosta, siellä oli joku heppu, en muista nimiä, se oli joku johtajan tapainen mies siellä. Niin se sanoi, että juu, kyllä se niin on, jotta kun te olette yrittäjiä, niin se on sama asia kuin esimerkiksi kauppa on niin kuin yrittäjä, niin ei kauppakaan saa sopia niin kuin välinsä, jotta niin kuin K-kauppa ja osuuskauppa, että makkaralenkki saakin nyt 20 huomenna, että sovitahan yhdessä niin, että sitten ei saakaan alle 20. Jotta se on sama asia niin kuin teille, että kun te olette niin kuin Y-tunnuksella ja te olette yrittäjiä, niin silloin ei voi, niin kuin, joka on teidän niin kuin edusmies, niin se ei voi ruveta sanelemaan, jotta millä nämä yritykset niin kuin saa myydä sitä. Eikö ollut aika kaukaa haettua? No, kumminkin. Sitten se sanoo, että voittahan te niin kuin kilpailuttaa ne hinnat. Mä et sä vissiin tiedä näistä asioista kyllä yhtään mitään. Niin. Ei mitään kato, ajattele kuinka suuret ne ostajat on ja kuinka pieniä me viljelijät ollaan sitten kumminkin sitä isoa teollisuutta vastaan. Eihän yksittäinen viljelijä, niin nauraa sun höpinöille. Mä soitin sitten aivan sen takia, kun se kilpailuviraston mies käski, että pitää kilpailuttaa, niin mä soitin sinne Koskenkorvalle ja siellä oli joku nainen puhelimessa, mutta mitä te nyt maksatte ohrista, niin se oli vissiin 290 on syksyllä, että se maksaa porttihinta. Niin mä että ei se kyllä kata kustannuksia, että kyllä pitäisi vähintään nyt 450 saada. Niin kyllä oli heleä nauru sillä naisella. Joo, 290 saa tuokaa jos haluatta. Se oli siinä. Aivan. Sitten se sanoo, että voittahan te kilpailuttaa niin kuin ne ostopanokset. Niin, no kuinka me nyt kilpailutetaan, kun ei ole kuin tämä Jara enää? Kun Venäjältähän ei tuoda nyt mitään tällä hetkellä. Apulantahan on tullut sieltä. On se kyllä älytöntä hommaa. Käydäänkö lukemassa niitä paperia tuolla traktorin hytissä? Käydään vaan. Siis onko nämä nautatilalliset luopumassa koko toiminnasta? Kyllä. Oikeasti? Totta kai. Jos navetoita tähän tyhjäksi, sitähän se tarkoittaa. Niin. Mutta mistä me saadaan ruokaa sitten? No sitten eikös MTK:n puheenjohtaja sanonut, että Suomi on varakas maa, meillä on varaa kyllä ostaa ulkomailta ruokaa. Muistaakseni se sanoo. Ei ole sanonut. Onpaha. Aivan varmahan on sanonut. Eikä niiden tehtävä ajaa maanviljelijän asiaa? No totta kai. No miksi ne tuollaista höpöttää, että suomalaisilla on varaa ulkomailta ostaa? Sanoppa muuta ja nyt oli valittiin seuraavalle 3-vuotiskaudelle taas Marttila.
Ei se on, kato, tämä on sellaisessa mallissa. No, siis, tiedätkö, noilla meidän päättäjillä, niillä on prioriteetit ihan hukassa. Joo, täysin. Ja me huudetaan, et antaa tulla vaan. En mä pakkasta pelkää, ei se pysty mun korollaan. Välillä kaadutaan, mut aina noustaan uudestaan. Se on siunaus ja kirous. Meidän pitäisi ensimmäisenä pelastaa itse. Niin, ensimmäisenä, kyllä. Nyt meidän pitäisi ruveta pelastamaan itse. Nyt pitää ruveta pelastamaan, tai en tiedä onko myöhäistä jo. Eritähänkö pelastamaan vielä itse? Ei eritä. Mutta se vaatii sitä, että tarjotaan tolkun isäntiä niin kuin sinä, joka iskee ne faktat tiskiä menee haastamaan, koska sillä lailla ainakaan, että jos me vaan purrahan hammasta ja niillähän kaikki mitä sieltä tulee, niin sitten meitä ei kohta enää ole. Tää mun piti kysästä. Niin. Että minkä takia sun ja Arnon paras kaveri löytyy sieltä vasemmistoliitosta, tämä Myllykoski? Niin. Miksei niitä löydy sieltä keskustasta? Niin kun sitä sitä, että kun sen mä ymmärtäisin, että joku muut puolueet, jotka ei ole siellä hallituksessa, että ne vois sanoa, että no me halutaan ajatteleen asiaan, ei pystytä. Keskusta on siellä hallituksessa. Niin. On ministereinä siellä. Kyllä. Miksei ne oo teidän kavereita? Miksei ne ajat teidän asiaa? No mä en osaa tuohon sanoa. Mä oon lähettänyt Kurviselle sähköposti, niin kuin kaikille muillekin tietysti. Ja se oli mä soitin sinne erityisavustajalle, kun itse herraa kerran saa käsihinsä. Ja ihan tolkun heppu oli, ettei siinä mitään. Ja ne oli niinku samaa mieltä kaikista, niinku meny. Aivan niin kuin me toimiteltaan. Aivan samaa mieltä, joo kyllä, maatalouteen pitäisi saada lisää rahaa ja kurjasti menee ja YM kaikkea tällaista. Ja se lupasi viedä viestiä eteenpäin ja niin poispäin, mutta mitään hän ei ole tapahtunut. Ei yhtään mitään. Jota mä ihmettelen niin kuin tätä nautatuki-asiaakin, että miksei tuo Kauhavanmaan blokki tuolta niin ottaisi 2 neuvoa sen tuohon Härmälääsen ja menisi siinä lyös puukoon pöytään, että no niin pojat. Se on isäntätalous. Eikö oo mun mielestä? Ainakin ministerihän on isäntä. Jos on ministeri. Niin, sä no niin päivämiehet. Pyrkkaas panohan asioita kuntoon. Niin. Siinähän se olisi. Ja sitten niin tuokin on nyt tuossa, niin kuin näette tuo, mikä on raivattuna, se on nevaa kanssa. Niin sehän on ihan kauhia asia. Kato, ei minään nimessä. Kyllä meidän pitää itseänsä jalkahan nyt vaan ampua koko ajan. Kyllä se niin on. Toi kyllä ihan näytä. Sittenhän ne kielsi sen turpeen ja sitten ne rupesi tilailemaan sitä Venäjältä. Niin. Nehän teki senkin. Joo, teki. Ja sitten turve. Se on uusiutuvaa Ruotsissa. Onhan nyt toki. Niin. Siellä se on uusiutuvaa, niin. Täällä se miten ei se Ruotsissa, miten se siellä Tornionjokilaaksossa, kun on joku niin. rajapyykki, että yhtäkkiä se uusiutuu siellä, se ei uusiudu täällä. Niin. Ja siis, oliko siinä vielä joku tämmönen, että sitä turpeestakin heitettiin joku arpatyyli, että se oli niin Kyllä. Sehän oli se siellä valiokunnassa, se nyt oli. Niin. Eihän se ollut kuin suuri valiokunta, niin ne nakkas lanttia siellä, kun oli äänestystulos tasa. Että kumpi se on, niin tuli, että perkules, kyllä se on uusiutumaton. Ja sitten ne vielä vaatii meitä luottamaan niiden tieteihin. Kyllä, joo, niiden tieteihin pitää luottaa, totta kai. Nythän ne hoki sitä tieteen, kun ei nyt tieteihin ei niin kuin usko. Oli tutkittu, että aina kun nämä päättäjät, kun ne on huolissaan sitä hiilidioksidista ja näin, niin aina kun ne miettii, että niitä ratkaisuja, niin ainoat ratkaisut, mikä niillä oli jotenkin, että lisää rajoituksia ihmisten elämän tyyliin ja sitten erityisesti lisää veroja. Kyllä, aina lisää veroja. Aina lisää veroja. Joo. Sitten kun oli kerätty, oliko Ranskassa oli kerätty sellainen kansalaisista koostuva tällainen paneeli. Niin. Keskustelemaan ja miettimään. Ne oli keksinyt 140 erilaista vaihtoehtoa niille verotuksille ja kaikille näille. Miten niitä asioita voidaan ratkaista. Kyllä. No mennään nyt tähän ilmastonmuutokseen hiukan, kato, kun mä pidän sitä uskontoa. Se ei ole mikään enää sellainen, se ei perustu minkään tieteen. Mennään taappäin, eli mennään 1860-luvulle. Silloin oli nälkävuodet. Ja oli niin helsetin kylmä, ei kasvanut viljat, oli heikot hehtaarituotot ja sitten se laiva putosi orresta kuulemma. No jos ei nautakarjaa olisi ollut, olisikohan suomalaisia ollenkaan? Kato, kun lehmät söi heinää ja niitä häjyjä viljoja ja tuli maitoa, tehtiin juustoa kaikkia ja lihaa, tuli vasikoita pistettiin penkkiin, niin suomalaiset selvesi yli. Kunnes tuloo 1930 tammikuulla äijät rupesi kylvämään vähän ruista täällä meillä. Tammikuun alussa. Ajattele, jos nyt kylvettäisiin tammikuulla ruista, ranteet auki. Ranteet auki, maailman loppu. Silloin ne ei välittänyt mitään, ne kylvi ruista ja kuulemma hyvin tuli tavaraa. Niin, silloin oli lämmin. Niin, sitten se alkoi taas jähtymään. Ja nyt mulla on yksi tuttu sellainen, joka on tuolla tilastofirmassa. Ja niin, ne on nörttiä, ne tekee niin tilauksista kaikille tilastoja. Niin ne oli löytänyt 600 vuoden takaa lämpötiloja.
Ja ne oli ruvennut sitten tekemään tilastoa siitä, kun ne löyti koko ajan niitä sitten sieltä 600 vuoden takaa. Niin se lämpiää 80-100 vuotta, jäähtyy 80-100 vuotta, taas lämpiää ja se on 600 vuotta tehnyt sitä. Niin se kaveri sanoi, että mitä ajattelet nyt sitten, jotta nytkö se yhtäkkiä niin kuin lämpee vaan, ei enää ikään jää. Paljon on kärsitty vilua ja nälkää palkan. Se on mahdoton. Se on maailmanlaajuinen kissa, niin älytön kyllä. Jos rahan takiahan sitä pyöritys on koko Puolet hienoa siitä, mutta sitten myös se, että ne valtiot keksii aina, että ne pystyy verran. Oi kallis kotimaa, Suomi, Suva, Pohjola, on hyvät traktorit, niillä ei ole mitään tukitarvitse, niin tiedätkö mitä mä oon tuonut näitä ulkoa parikymmentä vuotta. Kun tein ulkomaankauppaa, tämäkin on Englannista. Hyvät renkahat oli muuten niin kuin talvikäyttöönkin nämä. Niin mulla on täällä ne paperit täällä. Mä voin näyttää, kato ne joten mä oon puhunut niinku pehmoosia. Mulla on 3 sellaista asiaa, mitkä mä oon vienyt korkeimpaan hallinto-oikeuteen saakka. Ensimmäinen asia oli sellainen, että jotta tarkastajat rupesivat niin olemaan siinä vähän niin kuin jo isäntiä. Enemmän, onhan ne vieläkin kyllä, mutta niin kuin silloin vähän jo reippahasti. Ja ne rupesivat mittaamaan isäntien peltoja, ettei ilmoittanut mitään. Ja sitten äijät manasta, nyt tuli postiloorahan paperit ja taas pelto pieneni, jukolauta. Ja mä ajattelin, että tee asialle. No eihän sitä sille nyt voi tehdä. Ja no sittenhän se sattuu mullekin. Ja taas niin kun on tällainen jästipää, niin mä ajattelin olokohottaa, nyt taas katsotaan peli loppuun. Niin silloin oli siellä paperissa niin, että viljelijällä on oikeus vaatia uudelleen mittaus GPS-laitteella kauttaviiva täkymetrillä. Sä vaadit tarkistusmittauksen? Minä vaadin täkymetrillä tarkistusmittauksen. Joo. Siihen tuli 15 aaria lisää, eli me mentiin yli siitä, mitä se oli ollut. Mutta kyllä niitä kuule paljon on sellaisia viljelijöitä, että ne ottaa kaikki vastaan. Antaa tulla vaan. Siinäkin oli monta sellaista, ne manas puristeli nyrkkiä taskusta, helvetti kun pieneni peltoja. Mä ajattelin, no mikset sä me vaari uusinta? En mä viitti, ne tuloo johonkin tarkastuksille kumminkin vaan. Mutta siis siinä sä voitit omalla kohdalla, mutta se ei mennyt mihinkään isompahan asteeseen. Ei, kun minähän käyn siinä korkeammassa hallinto-oikeudessa. Sehän suureni se pelto. Niin, mutta muuttuuko se... Se muuttuu se käytäntö niin, jotta niiden piti ruveta ilmoittelemaan niille äijille. Ja jos se haluaa se viljelijä tulla, sen pitää saada tulla sinne. Kyllähän sinne kannattaa mennä, kun ei ne päinsä mitä on, mitä sattuu siellä. No niin, sitten seuraava asia oli sellainen. Isäntähän oli saanut tukia, nyt kato 3 aarin edestä liikaa. Ja siltähän piti ruveta perimähän sitä rahaa pois sitten, jotta niin joko lautakkato sait nyt, sähän sait 5 euroa liikaa. Niin kun viljelijä ilmoittaa nyt pellon koon, kun keväällä, no sitten tulee tarkastaja ja mittaa, ja ainahan ne pienenee. Niin tarkastaja sanoo, että joo, tää on nyt 3 aaria pienempi tämä. Kato, kun ne koko ajan ne pellot eli näin, perintälappua tuloa. Sitten kato, eikä siinä vielä kaikki, jotta se olisi niin kuin yhdestä tuesta, vaan ensin on CAP-tuki, LFA-tuki, LFA-tuen lisäosa, ympäristötuki, ympäristötuen lisäosa, säätösalaitus, säätökastelu, mitä vielä, pohjoinen, jos on eläimiä, pohjoinen kotieläintuki, näistä kaikki, sitten ruvetaan niistä perimään, kato sitä. Niitä lappuja tulee kauhia läjä. En jaksa muistaa, että oliko se yhteensä jotain 40 tai 50, mutta sehän koostuu nyt niistä 5 eurosta ja niistä kaikista. Niin mä ajattelin, että nyt katsotaan peli loppuun. Ja alkaisin ottelemaan näitten kanssa. Loppujen lopuksi käytiin niin siellä korkeimmassa hallinto-oikeudessa, jotta ne tuli samalle päälle kuin minäkin, että onhan tämä aivan hölmöä hommaa. EU-direktiivi de minimis löytyy sieltä. En muista niitä numeroita, mutta siinä sanottiin niin, että mikäli se summa on alle 100 euroa, niin se on laskettu valmiiksi, että sulla on hallinnolle kalliimmaksi. Joo. Sitä ei tarvitse periä. Mutta se loppuu se asuuleminen siihen, se 3 euron asuuleminen, siihen korkeimman hallinto-oikeuden päätöksiin. Ja sitten nyt kun mä oon ollut vanhana isäntänä, niin sekin on aika hupainen juttu, kun silloin Suomestahan lopetettiin varhaiselkäjärjestelmä. Silloin kun mä oon viimeisiä, jotka siihen mikä lopetettiin? Varhaiselkäjärjestelmä. Joo. Eli niin kun saadaan se sukupolvenvaihdos tehtyä ajoissa, jottei ne lähde siitä, niin sekin sanottiin, että se tulee EUsta. Nämähän heti lopetti. Jälkeenpäin selvästi ei ole tullut EUsta. Ihan kotikutoinen juttu sekin. Eikö uskomaton? Siis niin kuin itse voit lukea tuosta. Ei me mitään makseta. Miksi ne ei maksa niitä? No kun ei ole valtioneuvoston asetusta. Mutta eikö ne viime vuonnakin maksanut ne ihan normaalisti? Viime vuonna maksettiin normaalisti, mutta kun se EU antoi huomautuksia katsoa. Mutta antoiko ne oikeasti huomautuksia? No, mä näytän sulle.
Arvoisa herra Peltola, kiitos yhteydenotosta Europe Direct -keskustietopalvelu. Olemme kuulleet maatalouden ja maaseudun kehittämisen pääosastoa. Seuraavassa on vastaus kysymykseesi. Komission puolella järjestelmässä ei ole tapahtunut muutoksia ohjelmakauden viimeisen vuoden aikana. Suomea ei rangaista ja päätös naudanlihapalkkion lopettamisesta on jäsenvaltion vastuulla. Se on EU-komission maatalouden pääosasto. Ja jos ne sieltä sanoo, että mitään huomautuksia ei ole annettu, niin niitä ei ole. Niin. Mun mielestä se on niin kuin selvä asia. Niin, eli tässäkin lukee, että päätös naudanlihapalkkion lopettamisesta on jäsenvaltion vastuulla. Niin. Ja nyt ne on lopettanut sinä. No, Tai siis muuttanut sitä. Ja... Niin, ne on muuttanut tavallaan sitä, että tänä vuonna ei makseta ollenkaan. Ja nyt sen tappelun jälkeen se 40%, jota vissiin ei nyt sitten tuu, kun ei sitä valtioneuvoston asetusta ole. Niin. Ja kato, tämä saattaa olla monelle lypsykarja kautta nautatilalle, tämä saattaa olla elankuolen kysymys. Siinä voi käydä köpelösti, jos sitä rahaa ei tule. Ja se on EUlta tulevaa rahaa. Eli tarkoittaa sitä, että se on EUn maksamaa, joka tuntuu aina meistä siltä, että kun se EU meille maksaa, että niin kuin se olisi joku joulupuu. mutta niin, sehän, lähetetään se meidän omat rahat ensin sinne, niin. Ja sitten ne putsaa siitä itselleensä 1,5 miljardia. Ja vähän palauttelua sitä maataloustukena tänne takaisin. Niin nämä Einsteinit ei käsitä sitä, että sehän pitäisi se kaikki raha saada sieltä. Vaikka täällä nyt joku ei olisi aivan niin kuin tip-top, niin kyllä tänne vain. Niinhän se tehdä pitäisi. Niin, no niin muutkin maat varmasti. No, esimerkki sellainen oli muuan tutun poika oli harjoittelijana Ranskassa. No sitten siellä oli, että tullut EU-tarkastaja. Ja se lähti, niin isäntä oli sanonut, että kyllä oli hyvä, kun tuli se tarkastaja, että hän nyt olisi jäänyt hakematta tuo tuki, niin se sanoi, että se kuuluu sulle. Ja täällä se on justiin päinvastoin. Niin. Tarkalleen päinvastoin. Niin. Eikö me nyt joku sanktio tässä katteltaasi? Niin, jos on saatu jotakin aikaa. Niin, eikö me nyt jotakin keksittäisi? Aivan. Ja sitten tietysti siinä on se sellainen, se kulttuurikin on Suomessa, kato, kun kaikki virkamiehet pelkää sitä suurempaa virkamiestä. Meillä oli 12 tarkastajaa. Siinä oli EU-komission edustaja. Mä pidin niille puheen, katson, niin kuin nyt teillekin sitten tästä oikeudenkäynnistä, tästä korkeimman hallinto-oikeuden käynnistä. Ja mä aloitin sen niin, että nyt kun täällä on tää komission edustaja, niin arvoisa tulkki, niin tulkatkaa. Elikkä jos EU määrää niin kuin meille viljelijöille 10 raipaniskua, niin nämä meidän porukat, nämä antaa ainakin 30 tai 50. Jotta ihan turhaa te lähdette tänne tutkimaan, niin onko täällä asiat kunnossa? Varmasti on. Se rupesi sitten se komission edustaja niin kättelemään mua, jotta you have very beautiful area and you care your animals very well. And you are very good master farmer and you have very good junior farmers. I wish you good luck battle on the court. Eli se toivotti menestystä sinne oikeudenkäyntiin. Joo. Kyllä. Ja katos, niin kuin tämä nautakarjatalous on vielä siitä hyvä, eli maathan on aina viljelykierros, jotta nyt hänet tulee näissä uusissa säännöissä kuulemma tulee joku viljelykierros. Nyt ensi vuoden näissä ohjelmakaudella kuulemma. Ne on niin kuin Brysselissä ja sitten nämä Suomen virkamiehet jotenkin saanut idea, että niin on keksinyt, katsotta, pitää olla viljelykierto. No nyt kato yhtäkkiä lamppu syttyy. No täällähän se on tehty aina. Eli nyt kun on 4 vuotta heinällä, sen jälkeen se heinä ei kasva niin hyvin enää, vaihdetaan eri lohkolla. Kylvetään vilja siihen, se on 2 vuotta viljaa, taas takaisin heinä. Sehän on sitä kiertokulkua, sekin. Niin. Jep. No sehän on puolet vuodesta roudas se maa. Ja heti kun se sulaa, niin se heinä rupeaa heti kasvamaan ja taas sitomaan hiilidioksidia. Ja sitten se syötetään noille lehmille, muutetaan sellaista niin tavaraa ihmisen käyttöön olevaksi, kun se käy nautaan läpi. Tulee maitoa ja lihaa. Niin sehän on ympäristöteko, kun sä viljely niitä turvea. Se on ehdottomasti ympäristöteko. Siinäkin on kato justiin käännetty päinvastoin. Aivan, jep. Ja se on ihan älytön, kun oikeasti jos miettii, että mihinkä maanviljelys ylipäätään perustuu, niin se perustuu lantaan. Niin, nimenomaan. Se perustuu lantaan. Sehän on, ja ajattelen nyt sitten sitä, se on syötetty niille lehmille sieltä turvemaasta korjattu heinä. No sitten lehmät sontii. No sitten se levitetään takaisin. Ja taas tulee heinää ja hyvin kasvaa, kun sinne löydään lehmän sontia. Niin. Sehän on kiertokulu. Niin, ja siis sehän paranee. Niin, koko ajan paranoo se maa vain. Niin ne ei ymmärrä niin tätä normaalia kiertokulkua, mikä täällä on tajuttu niin kuin aina. Ei, nämä on niin erkaantunut kauas katot näistä asioista, että ei ne ymmärrä. Ja nyt ne on yhtäkkiä jotenkin tuhoa tämä. Niin, nyt on tuhoa. Niin. Yhteiskunta perustuu siihen maanviljelykseen. Nimenomaan. Siis toki me voidaan ajaa koko tämä järjestelmä alas. Ja niin kuin se on menossa nyt. Nimenomaan. Se on menossa nyt. Mutta me voidaan ajaa kaikki tämä, kaikki niinku
autot, pelit, vehkeet, sähköt, tietokoneet. Me voidaan ajaa kaikki alas ja ruveta mettästä ja keräilemään. Toki tämä ei kovin paljon isoa väkimäärää elätä tämäkään maa, jos kaikki mettästää vain ja kerää. Joo, ei. Ja kalastelua. Niin. Ei mahdottomia määriä elä. Me voidaan tehdä se, tai sitten me voidaan ylläpitää yhteiskuntaa. Niin, Ja se yhteiskunta vaatii sen eläin. kyllä. Se vaatii sen nauran, se vaatii sen lannan, se vaatii sen ruoan. Mitä me muuten tää syödä? Niin. Ruvetaan järjestää pajuja. Kyllä. Jos ranskalainen keittiömestari, kun se haluaa parasta naudanlihaa, se on aina lehmääinen ja se on noin vuoren vanha. Ja se on limous. Aivan. Silloin se on parasta. On sulla. Ne on limonsenekaria, noilla pojilla on. Saako niitä mennä katsoa? Kyllä me siellä voidaan käydä. Ois se hauska, saitais vähän nähdä vähän lehmiä. Joo, kyllä, lehmiä pitää. Totta kai. Joo, siinä on komia määrä kyllä heinäpaa. Joo, on olo. Vihdoin sain, kun suljin syliin Marjanan. Karjalasta Marjanani kannoin, täällä toivoin hänen viihtyvään. Minä kaiken itsestäni annoin, mutta sainkin vielä enemmän. Minä kaiken itsestäni annoin, mutta sainkin vielä enemmän. Hei, kauan etsin, kauas kuljin, kunnes löytyi kukka Karjalaan. Kaiken vihdoin sain, kun suljin syliin Marjanaan. Nämä saa tehdä mitä ne haluaa ja ne saa olla pihalla jos ne haluaa ja ne saa olla katon alla. Kyllä ne parhaaksi näkyy. No niin, tuuppas tänne. Tuu iso isä tänne. Tuu. Mutta tällaisia nämä on hyvin rauhallista porukkaa ja nämä ei retkyy. Eihän tämän luonnonmukaisempaa ole, kato nämäkin, niin ne syö nyt tuota heinää. Ihan vaan paala. Ei aika hyvä haju. Tue. Joo, joskus tuttuja on käynyt tässä ja sattunut sellaisia paalia, että sanoo, että välillä tuntuu, että itsekin voisi. Mutta ne syö, kato sitten täällä, niillä on niin kuin vapaasti tuo heinä. Me tuodaan tänne aina määrätty määrä paalia, että koko ajan on. Sitten lämpöjomu, mistä ne juo vettä. Ja aina kun se juo, niin sinne tulee uutta. Ja tuokin on niin pää tuolla heinä. Se katseloo parempaa, katso tuolta. Niin. Jos se olisi vähän parempaa vielä. Ei näitä oikeesti olevan kovin huonoja. No, nyt ne meinaa mennä pellolle katsomaan. Jos miettii, sä sanoit sitä, että nauta pelasti Suomen silloin, kun oli se nälänhätä. Niin suomalainen ja eläin. Niin se on ikiaikainen liitto. Jos sä et kasvattais näitä, niin niitä ei olisi olemassakaan. Ei. Ja jos kaikki lopettaisi niiden kasvatuksen, niin olisi sukupuolta. Kyllä. Niin kyllä nyt varmaan viihtyy, kun ne saa elää. Niin kuin jokainen meistä viihtyy, Totta kai. Niin se on se ikiaikainen liitto, minkä ihminen ja se eläin on tehnyt. Se on mistään käden ja sorkan tai kavion laittanut yhteen tällainen. Kyllä. Ja sitten ne on päättänyt, että tehdään näin ja pidetään huoli toisistaan. Kyllä. Ja sitten niin ne on keksinyt nämä uudet teoriat, että joo, tämä jotenkin tuhoaa koko maailman. Tämä, että ihmiset elää täällä ja niillä on eläimiä. Kyllä. Niin se, että niiden idea on silleen, että niin ne esittää, että ne tykkää eläimistä ja näin. Mutta sitten koko idea on, että hävitetään ne. Kyllä. Niinhän se on. Niin. Siis ne yrittää tuhota nämä eläimet. Kyllä, aivan täysin. Ja sitten ne syyttää sitä maanviljelijää, joka varmaan rakastaa mitä pikkasen enemmän. Kyllä. Eihän noita voi olla rakastumatta. Ei voi. Täällä kato, aina kun joskus käy täällä, niin rauhoittuu, kato kun näitten kanssa on täällä. Vaikka näillä ei ole kato mitään kiirusta mihinkään. Jep. Se märehtii vaan kaiken rauhassa. Jep. Ja niillä ei ole niitä murheita. Ei, niillä on murheita. Kyllä täällä on tosi tämmönen rauhallinen tunnelma. Niin on. Vähän niinku jotenkin melkein niinku joulukirkkoon menisi. No vähän sellainen tunnelma. Ajattelepa sitä, kun Suomi liittyi kuuluisaan EU-seehen, niin Suomessa oli 120, melkein 130 000 tilaa. Niin ajattelepa siitä tilannetta nyt. Nyt on vaan 43 000, vai mitä nyt on enää jäljellä. Ja ne meinaa, että se painuu alle 40 000 nyt aivan ensi vuoden, muutaman vuoden.
No, pistäpä vielä. Nyt mulla on aika paljon keskustelua. Niin sanoppa 3 kohtaa, mitä meidän pitää korjata, mitä meidän pitää tehdä. Tietää tai tehdä suomalaista. Alkutuotanto on rajupiristysruiske. Ja ruveta hyödyntämään omia luonnonvaroja, esimerkiksi turpeen nosto, metsänhoito kuntoon. Ja sitten tänne maatalouspuolelle, niin nyt kun on tämä kilpailulaki, mikä on, mä sanon sille kilpailuviraston miehelle, että tämähän pitäisi heti tämä laki uusia, niin sehän pitää olla yhteenliittymiä, hän pitää sallia, niin kuin me voidaan yhdessä niin kuin vaikuttaa asioihin. Nythän se on niin se kilpailulain mukaan, että niin me ei saada niin kuin yhdessä tehdä mitään. Te ajatella sitä, että kuka sen tätä matkaan laittaa, sitä ajatella ollenkaan. Näin se on. Nyt on tilanne niin huono, että meidän taloutemme ei kestä tätä tällaista vihreää hömpötystä. Se on lopputulo tällä mennä. Nyt pitäisi tämä vihreä hömpötys lopettaa heti. Välittömästi. Terveen järjen käyttö ei pitäisi olla puoluekysymys. Se pitäisi olla jokaisen tehtävä, ja etenkin mitä määräävämmässä ja päättävämmässä asemassa olet. Kaikkeen pitäisi käyttää tervettä järkeä ja kuunnella ihmisiä ja saattaa asiat oikeaan järjestykseen. Se on ainoa tapa, miten voidaan koskaan saattaa tämä maa kukoistamaan. Se mieltä maa. Joten kyllä homma.